Niin ne ajat muuttuu ja polut sen myötä. Ennen vanhaan täällä oli pelto ja peltotie, muistaakseni riukuaita ja portti. Myöhemmin myös piikkilanka, aika kivulias piikkilanka. Nuori isäntä sanoi, että tuosta voi oikaista, kyllä se tuosta menee se vanha tie. 40 vuotta sitten kuulemma. Nyt on tuolta hirtotie, että tarvii retkeilijöiden pihapiirien lävitä loikkia. Jännitys siltä osin jo muuttunut vähän toisenlaiseksi. Nykyään seikkailut on kaikenlaisia muita näissä maisemissa. Että löytääkö perille, ilta alkaa hämärää.